Ei vitsi. Ja lähtee vasemmalla. 1, 2, jalkoiltaan 4, 5, 6, 7 ja keskellä 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja silloin taas loppu vasemmalla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mennään parilla 7, 8. Vasemmalla taakse 2, 3, poika menee 4, 5, 6, 7. Takaisin muodostelmaan. Jes, ja loppu vasemmalle. Oikein heilut 8. Eli 3, 4, mikä tää on 5, 6, 7, 8. Keskelle 1. Ja kädet heilataan. Hei! 5, 7. Se puuttuu lähtee heilatukset. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja parilla, 7 ja voi! 1, 2, 3, tanssivat 4, 5, 6 ja takaisin. Ei mulla taas hengissä, voi! Heilaus. Toinen heilaus. Ja sä käy kokkoon. 7, 8, 1. Mä en osaa laskea. Sen takia kun on vieressä laskea, ei vaan se jostain heilatuksia. Nyt heilataan kauniisti. 7 otetaan taas kaveri. Voi! 1. 2 voi nyökätä sen. Hei! Ja sit takaisin. Niin. Ja niin, että kumanetaan tietenkin. Kiitos. Tanssista.